ihmiset ehtinyt mukaan tähän. Ehkä teistä on aika monet päissään. Mutta Suomen sotaveteraanit soti meille sodassa itsenäisyyden. Mä pyydän, että nousette nyt seisomaan. Ja mä pyydän, että te kaikki laulatte maamme laulun. Suomen itsenäisyyden kunniaksi. Nouskaa ylös. Kiitos. Helsingistä. Ja jos teitä kiinnostaa
mainosta ostaa Johan Tukkeena 2020 kalenteri, niin se on tällä hetkellä täällä saatavilla. Ja se on 25 euroa kappale, ja minä jaan sen nimmarella. Siunausta El Shaddai, Adonai, Harjela Loko, Ahra Mangeli, Viki Varran kohta, ja Jeesus siunatkoon Suomea. Amen. Mä niin tarvitsen tätä kalenteria. Ei kukaan ei tarvitse sitä. Joulun riisiä, ei tarvitse jaa. Mä en oikein. Mä en tiedä, että papaa on. Ymmärsit ehkä poikin.